Kuule Mauri, niin kuin tiedät, niin mä en ole koskaan ollut mikään erityinen kynämies. Joten mä menen nyt suoraan asiaan enkä lässyttele mitään turhanpäiväisiä. Nyt istut suorassa siinä, äläkä hymyilläkö joku helvetin idiootti. Se on sun isäs nyt, kun puhuu täältä haudan takaa. Mä tiedän, Mauri, että sä olet odottanut tätä hetkeä jo vuosia. Mutta sä saat nyt vieläkin odottaa hetken ja kuunnella, mitä mulla on sulle oikein sanottavaa. Sä olet tuottanut mulle pelkkää harmia koko ikäs. Ja mä olenkin tullut siihen johtopäätökseen, että multa taisi päästä pari tippaa kusta joukkoon silloin aikoinaan, kun mä sua kännypäissäni tein. Ja näin ollen vanha sanonta, veri on vettä sakeampaa ei pidäkään meidän kohdalla. Eli sä et tuu saamaan multa penniäkään. Kuulitko? Et penniä.